mene kutsumaan ja hakeen sen. Se oli sulla liian höllästi kiinni. Hyvä, kutsu vaan ja kehu. Noin, hienosti. Noin, ota vaan sitä hihnan päästä kiinni. Se oli vähän tämmönen ylimitoitettu, niin lähti vähän niinku lapasesta suoraan. Sitten kävelet uudelleen nyt koko ajan pitkä hihna. Jatkat sitten matkailuiden sen telineen vasemmalta puolelta niin tonne eteenpäin noita puita kohti. Koira saa mennä mistä haluaa. Noin. Se selvitti jo itselleen. Hyvä, käy siellä kuusten alla kääntymässä ja tuu sitten takaisin. Noin. Sitten voitte tulla tuohon telineen viereen, menet siihen vaikka ihan kyykkyyn, jos meitä tutkitte yhdessä sen haalarin, että voit kutsua sitä ja nyt saa kehua. Tää olikin jännä paikka, varsinkin nyt kun pääsi vielä irti. Niin. Päästään karkuun. Etkö sä voisit katsoa? Saadaan soittaa. Paha haalari. Sitten kävelet tästä mun ohi ton tynnyritelineen vierestä. Ihan jatkat matkaa eteenpäin, kun tuolla on toi koivu, mikä juurella on kataja, niin sitä kohti. Koko ajan pitkä hihna teidän perässä ja toi tynnyri, mutta jatkatte vaan matkaa siitä eteenpäin. Joo, kävele vaan eteenpäin. Hyvä, nyt voitte yhdessä mennä kattoo sitä tynnyriä. Meet sen tynnyrin viereen vaikka kyykkyyn. Älä kopistele enää sitä tynnyriä. Nyt kehu koiraa. Nyt rauhoitellaan sitä taas ja silittelet semmosia pitkiä vetoja ja juttelet sille mukavia ja yhdessä istutte vaan ja rentoudutte nyt siihen vähän, kun täällä heitellään tämmöisillä kaikilla kamalilla kapistuksilla pieniä koiraparkkeja. Noin. Hyvä. Voitte vielä kiertää vaikka tuonne toisellekin puolelle ja istua sinne yhdessä. Joo, kehu vaan ja houkutte siitä pitkiä rauhoittavia vetoja. Vähän jänskättää, kun täällä alkaa olla kamalia. Kaikenlaisia noi hullut naiset keksii. Tyyppisiä juttuja. Noin. Hyvä. Sitten voit nousta ylös ja käy vielä kiertämässä toi koivu ja kataja yhdistelmä tuolla. Niin voit jutella sille mukavia. Hyvä. Sitten mennään tonne pimeeseen huoneeseen.